jos niinku ajatellaan, että sä oot just tehnyt jotain luovaa ja sit sä oot silleen, että no niin, nyt mä tein jotain. Niin sit Sörkki taas laskeutuu sun olkapäälle ja tulee silleen, kato tuolla virhe, ei oo tarpeeksi hyvä. Niin sit sä oot silleen, että ei saatana, en mä julkaise tätä, tää on ihan paskaa. Vaikka kysymys oli siitä luovasta prosessista ja siitä, että sä etit kerrankin kuuntelematta sitä Örkkiä sun olkapäällä. Ei sun tarvi olla täydellinen tai virheetön. Tässä harmaassa, kattokaa nyt kuinka harmaata täällä on, niin on ensiarvoisen tärkeää, että me yritetään tehdä jotain. Ja silloin, kun me ollaan tehty jotain, niin heittäkää se vihreä Örkki teidän olkapäältä silleen roskikseen. Sinnelleen saatana, niin sittenhän te voitte luoda ihan mitä vaan. Te voitte unohtaa sen Örkin. Te voitte niinku eristää sen ajattelun itsestänne täysin. Ei se ole olennaista. Sehän tuhoaa meidän niinku viimeisenkin elämän ilon tässä harmaassa kotosuomessa. Kiitos ja palataan asiaan jälleen näihin luoviin merkkeihin täältä tähän. Morjes!